Tervehdys Ryttylästä, lähetysjohtajan työhuoneesta. On perjantai ja tämä työpäivä ja tämä työviikko on monella päättymässä. Tällä viikolla on ollut kauniit ilmat ja välillä on ollut sellainen tunne, että miksi pitää olla täällä sisällä, kun ulkona aurinko paistaa ja linnut laulaa ja kaiken kaikkiaan upeat ilmat. Sitten meillä oli myös piirijohtajapäivät eilen torstaina ja tänään perjantaina. Kansanlähetys koostuu 17 kansanlähetyspiiristä, maakunnallisista piiristä. Piirijärjestöillä on omat piirijohtajat. Me olemme 2 päivää netin kautta yhteisessä kokouksessa. Ja mä taas oikein innostuin siitä näystä. Ja on iloinen siitä, että hengellinen liike kirjaa oman työnäkynsä ja omat perusteensa muistiin. Ja tuossa taas tajusin, että hienoa, että me kansanlähetyksessä ollaan näin toimittu. Katson tästä netistä, niin me ollaan kirjattu piirijärjestön säännöissä näin. Siis tämä on sääntökieltä, mutta tämä yhdistyksen toisen pykälän, niin sanotun tarkoituspykälän sanoma on aivan mahtava. Tämä kertoo, miksi kansanlähetys ja kansanlähetyksen piirijärjestöt ovat olemassa. Kuuntelepas tätä. Yhdistyksen tarkoituksena on edistää Jumalan valtakunnan leviämistä sekä toimialueellaan että muiden kansojen keskuudessa johdattamalla ihmisiä Kristuksen tuntemiseen ja ohjaamalla heitä kasvamaan uskossa sekä toimimaan Jumalan valtakunnan työssä. Yhdistys korostaa uskovien vastuuta ja omatoimisuutta. Oppiperustansa mukaisesti yhdistys pyrkii toimimaan uskollisena Raamatulle ja sen Herralle Pyhässä Hengessä. Siis tässä näkyy tämä meidän työnäky. Jumalan valtakunnan leviäminen toimialueella siellä maakunnassa ja lähetystyössä. Ja sitten erittäin tärkeä on myös, että uskollisuus Raamatulle ja Pyhän Hengen voima. Mutta haluan tässä mainita erityisesti 3 asiaa, mitkä tässä meidän niin sanotussa sääntöpykälässä on mainittu. Me johdatamme ihmisiä kotimaassa ja lähetyskentillä Jeesuksen tuntemiseen. Ohjaamme heitä kasvamaan uskossa sekä toimimaan Jumalan valtakunnan työssä. Tämmöinen kolmiportainen askel. Se on kansanlähetyksen näyssä tärkeä. Haluamme, että ihmisiä tulee uskoon. Annamme opetusta, mitä usko merkitsee. Opetamme Raamattua. Ja ohjaamme ihmisiä toimimaan evankeliumin puolesta tässä maailmassa. Ja tätä kautta kristiusko voi menestyä. Ja uskon, että tämä on yksi herätyksen avain myös Suomessa. Ihmisiä uskoon. Opettaa, mitä Raamattu sanoo, ja lähetämme ja varustamme uskovia toimimaan, niin että yhä uusia ihmisiä tulee uskoon, joita taas opetetaan ja joita lähetetään. Tämä on hieno näky. Tällä viikolla muuten yksi uusi asia oli myös se, että Leif Nummelan kanssa aloitettiin uusi ohjelmasarja. Tai Leif Nummela alkaa pitää kansanlähetyksen YouTube-kanavalla sen ohjelmaa kirjoista. Ja siellä aina on joku ihminen, joka on kirjoittanut kirjan tai joku muu kertoo, mikä kirja hänelle on tärkeää. Ja hän on Leif Nummelan vieraana. Ja me tehtiin tiistaina 2 ohjelmaa tästä Ainutlaatuinen tehtävä -kirjasta. Tämä kuuluu Mistä on kysymys -kirjasarjaan. Ja tässä on kerrottu tämä kansanlähetyksen näky hyvinkin tarkasti. Tämmöistä kirjaa ei ollut, jossa kansanlähetyksen näkyä kuvataan, mutta nyt se on tässä kansien välissä saatavana. Ja jos sua kiinnostaa, että mikä on kansanlähetyksen työnäky, niin mä kirjoitin tämän kirjan ihan sitä varten, että sä voit sen täältä lukea. Ja tässä on myös kansanlähetyksen teologinen ja käytännöllinen ohjelma kansien välissä kerrottuna. Haluan vielä jakaa teille muutaman ajatuksen Jumalan sanasta apostolien tekojen luvusta 13. Siellähän
Paavali ja Barnabas ovat lähteneet lähetystyöhön ja he saapuvat Pisidian Antiokiaan. Ja he julistaa ensin sanomaa juutalaisille. Ja tämä sanoman ydin on aivan todella hieno. Olkoon siis teille tiettäväksi, miehet ja veljet, että hänen kauttansa julistetaan teille syntien anteeksi antamus, ja että jokainen, joka uskoo, tulee hänessä vanhurskaaksi, vapaaksi kaikesta, mistä te ette voineet Mooseksen lain kautta vanhurskaiksi tulla. Upea sanoma. Eli Jeesuksessa tulee syntien anteeksi antamus, ja kun synnit annetaan anteeksi, niin annetaan kaikki anteeksi kerrallaan. Jumala on semmoinen tukkukauppias. Annetaan kaikki anteeksi, ei yhtä syntiä sieltä ja toista tuolta, vaan syntien anteeksi antamus käsittää kaiken. Ja jokainen, joka uskoo, tulee Jeesuksessa vanhurskaaksi. Ei sanota, että lapset, jotka uskovat, tai aikuiset, jotka uskovat, hyvät tai pahat, jotka uskovat, vaan jokainen, joka uskoo. Siis sinä ja minä, kun minä uskon Jeesukseen, niin minusta ja sinusta tulee Jumalalle kelpaava vanhurskas. Tässä ei puhuta mitään meidän tunteistamme, ei elämäntavastamme eikä muusta, vaan uskosta. Usko Jeesukseen pelastaa ja tekee vanhurskaaksi. Voi että miten hieno sanoma. Ei ole parempaa sanomaa tässä maailmassa. Ja ei ihme, että tätä sanomaa sanotaan ilo sanomaksi. Kaikki, kaikenlaiset, kaikista taustoista tulevat ihmiset, jotka uskovat Jeesukseen, saavat syntien anteeksiantamuksen ja vanhurskauden. Tätä täällä julistettiin Pisidian Antiokiassa ensin juutalaisille, mutta he eivät ottaneet sanomaa vastaan, niin sitten sanotaan, että Paavali ja Barnabas kääntyivät pakanoiden puoleen ja sanotaan, sen kuullessaan pakanat iloitsivat ja ylistivät Herran sanaa. Todella hienoa. Ja sitten sanotaan myös asia, joka liittyy muuten kansanlähetysnäkyyn, jakeessa 49. Ja Herran sana levitettiin kaikkeen siihen maakuntaan. Kansanlähetys on olemassa myös sitä varten, ja nämä piirijärjestöt, että sana leviää kaikkeen siihen maakuntaan. Että se koko maakunta nähtäisi lähetysalueena. Tunnuksena voisi olla vaikka evankelioikaa maakunta tämän sukupolven aikana. Tai jotain muuta, mutta me korostan sitä, että uskovat on vastuussa oman alueensa evankelioimisesta. Ja tärkeää täällä on myös tämä sana, mitä me kaivataan itsekin, että miten tämä luku 13 loppuu. Opetuslapset tulivat täytetyiksi ilolla ja pyhällä hengellä. Ja tätä toivon sullekin. Muista, Jeesuksessa Kristuksessa on sulle täydellinen anteeksiantamus. Jokainen, joka uskoo, tulee autuaaksi, vanhurskaaksi. Meillä on tehtävä viedä evankeliumia kaikille ihmisille. Kylät, kaupungit, korttelit, maakunnat ja koko Suomi kaipaa evankeliumia. Rukoile oma alueesi puolesta. Rukoile myös kansanlähetyksen puolesta, että me voitaisiin täällä viedä sanaa Kristuksesta omalla lähialueella ja maakunnissa, koko maassa ja lähetyskentällä. Hyvää viikonloppua, hyvää äitienpäivää, ole siunattu ja suureksi siunaukseksi. Sunnuntaina olen Jumalan palveluksessa liturgina kello 13. Voi katsoa kansanlähetyksen YouTube-kanavalta. Siellä minä olen liturgina ja Daniel Nummela saarnaa.